Hei vaan sinne kuvaruutujen toiselle puolelle. Ja aivan ensimmäisenä haluan toivottaa teille valtavan ihanaa uuden vuoden alkua 2018. Ja toivon mukaan, katsotaanpas, hei sieltä lähtee jo tulemaan ihmisiä linjoille, tervetuloa vaan. Eli tosiaan, aivan ihanaa uuden vuoden alkaa teille kaikille ja kerron tässä alussa muutamia semmoisia ei niinkään tähän ennustukseen liittyviä asioita samalla kun uutellaan hieman vielä, että ihmiset löytää tänne linjoille. Eli ihan yksi pieni ilmoitusluontoinen asia meidän ensi kesäkuun Mount Shastan matkastamme. Eli kaikki ilmoittautumiset on tulleet perille. Eli 7 paikkaa ensi kesän Mount Shastan matkalle ne on täyttyneet. Ja periaatteessa voisi sanoa, että meidän matka on täynnä. Mutta meillä on talossa tilaa vielä 2 henkilölle. Ja koska kyselyitä on tullut nyt paljon vielä tässä vuoden vaihteessa, ja tiedän, että muutama ihminen vielä empii hieman sitä mukaan lähtöä, niin haluan kertoa, että meillä on siellä niin kuin tilaa vielä 2 hengelle, mutta meidän täytyy saada tuo tieto tämän tammikuun aikana, koska jos meitä tulee enemmän kuin se 7 henkilöä, niin meidän pitää vaihtaa auto vähän isompaan. Eli meillä on tällä hetkellä meidän vuokra-auto siellä varattuna 7 hengelle, mutta jos vielä 2 innokasta haluaa ilmoittautua mukaan, niin tarvimme tuon tiedon tässä tammikuun aikana, koska sitten me kiritään hyvin vielä vaihtamaan tuo auto vähän isompaan. Ja toinen asia, minkä haluan tässä heti alkuun sanoa, jos teitä on siellä, hei vaan Arja, Kirsi, Tuula, Heli ja kaikki muut, en edes näe kaikkia, ketä täällä on, Monika, hei, niin tähän alkuun haluan tuoda esiin myös pienen viestin niille, jotka ovat viime vuoden aikana käyneet läpi nämä minun 2 verkkokoulutustani, koska tämän tammikuun ennuste tulee sisältämään teille erityisen viestin, jonka luultavastikin te ymmärrätte paremmin, koska olen sen koulutuksen aikana teille jo selittänyt. Ja tulen sitten pitämään teille vielä oman bonuslähetyksen tässä ihan piakkoin tästä asiasta ja kaikkea, mitä kivaa siihen sitten vielä liittyy. Okei, ihanaa, meillä on täällä tosi paljon ihmisiä linjoilla ja vielä kerran aivan ihanaa uuden vuoden alkua kaikille. 2018 vuosi on alkanut ja tämän lähetyksen myötä tulette ymmärtämään sen, miten huikeasta vuodesta oikeastaan onkaan kyse. Ja tosiaan viime yönä oltiin näiden ilotulitteiden jälkeen menossa jo nukkumaan ja olin ihan siinä unten rajamailla ja päässäni pyöri muutamia yksittäisiä ajatuksia, kunnes yhtäkkiä tein semmoisen valtavan ison oivalluksen tästä 2018 vuodesta ja siitä, että mitä tähän 2018 vuoden energioihin liittyy. Ja tämmöisiä valtavia oivalluksia ei ole aina kiva saada keskellä yötä, koska se tekee sinulle sen, että se herättää kaikki aistimukset ja kaikki ajatustoimintasi ihan valtavaan käyntiin.
ja sen jälkeen nukkuminen ei ole niin hirveän helppoa. Ja tosiaan sen takia niin kuin tämän päivän tämä lähetys tulikin vähän tälleen myöhässä. Aikomus oli pitää se vähän aikaisemmin, että olisi ollut vähän enemmän päivän valoa, mutta tämä on varmasti ihan oikea aika juuri nyt pitää tämä ennuste. Ja tosiaan, hei vaan kaikille, jotka sinne vielä tulee mukaan. Eli tämän tammikuun ennuste sisältää tosi paljon nyt kaikenlaista erilaista asiaa. Ja jos sinusta tuntuu, että aika rupeaa venähtämään ja sinun pitää jo rientää muiden asioiden äärelle, niin voit ihan rauhassa lähteä toimittamaan muita asioita, koska tämä videotallenne jää kumminkin tänne omille Facebook-sivuilleni ja tallennan sen omaan YouTube-kanavaani ja liitän sen vielä tuonne omien uusien sivujeni blogi-sivulle. Ja siitä päästinkin pienellä siltakaarella sitten tuohon omiin uusiin sivuihini. Eli tosiaan uudet sivustoni ovat nyt valmistuneet. Ja jos haluatte käydä katsomassa ja selailemassa ja lukemassa noita uusien sivujen tekstejä, niin ne löytyvät omalla nimelläni. Eli niiden osoite on www.reijalammi.com. Ja tämä tulee olemaan nyt sitten tämä uusi sivustoni, jota alan nyt sitten aktiivisesti tulevien vuosien aikana rakentamaan eteenpäin. Mutta nyt riittää nämä yleiset asiat tähän alkuun. Varmasti haluatte jo päästä kuulemaan, että millaisia kaikkia asioita tähän uuteen vuoteen, tähän 2018 vuoteen liittyy ja erityisesti mitä tämän vuoden ensimmäinen kuukausi pitää sisällään. Ja tuossa eiliseltään selailin hieman ensi vuoden näkymiä yleisesti ja muistin yhtäkkiä, että ai niin, että meillähän on tänään vielä tulossa täysi kuu, vaikka se taitaa olla ensi huomisen puolella, eli ensi yön aikana vasta niin kuin tämä täyden kuun piikkikohta. Mutta tämä täyden kuun ajankohta sai minut hieman lukemaan sitten ylipäätänsä täysistä tämän vuoden täyden kuun ajoista. Ja mitä sieltä selvisi oli se, että poikkeuksellisesti tänä vuonna, 2018 vuonna, meillä on 13 täysikuuta. Normaalisti niitä on yksi per kuukausi, mutta poikkeuksellisesti meillä tulee olemaan 2 täysikuuta tämän tammikuun aikana. Ja se jo tekee omalla erityislaatuisuudellaan sitten tästä tammikuusta myös erityisen. Mutta palataan siihen aiheeseen vähän myöhemmin vielä lisää. Ja näihin kuun määriin, tähän 13 kuuhun liittyen sain sitten tämän viimeöisen valtavan oivallukseni. Eli silloin joskus aikoinaan ennen 2012 vuotta, kun lähdin tutustumaan tähän henkiseen maailmaan ja tähän vähän tietoisempaan tapaan ajatella asioista, niin yksi ensimmäisistä asioista oli tietenkin erilaisiin sakroihin tutustuminen. Ja tuolloin olin niin sanotusti semmoisessa moodissa, että sain valtavasti tietoa kerralla itselleni ja tämän vuoksi
yhtäaikaisesti tulin tietoiseksi meidän 7 ihan perussakrasta, nämä, jotka löytyy tästä meidän kehostamme. Ja samaan aikaan puhuttiin jo todella paljon myös korkeammista sakroista, eli puhuttiin 12 sakran järjestelmästä tai 15 sakran järjestelmästä tai sitä suuremmista sakrajärjestelmistä. Ja tuolloin ennen 2012 pääni oli ihan pyörällä kaikista näistä määritelmistä, erilaisista sakroista ja sakrojen erilaisista väreistä. Ja voitte varmasti kuvitella, jos olette tutustunut näihin sakroihin ja erilaisiin sakrajärjestelmiin, niin niitä toisiinsa vertailemalla niin huomaatte, että niissä on todella paljon eroavaisuuksia ja ihmiset ohjeistaa eri lailla kokemaan ja käyttämään eri sakrajärjestelmiä. No, tuolloin tosiaan pääsin tietoon siitä, että meillä on olemassa kehossamme tämä meidän perus 7 sakraa ja sitten on olemassa ylipäätään vielä tämmöisiä korkeampia sakroja. Ja sitten kun kiinnostuin näistä kivistä ja kivienergioista, voin vaikka näyttää teille tämän kirjan, niin rupesin seuraamaan tämmöistä kirjailijaa kuin Katriina Rafael, joka, katsotaan kummalle puolelle, mitä laittaa tämä kirja, katsotaan näettekö. Eli tässä on hänen kirjansa. Eli Katriina Rafael oli itselleni silloin 2012 vuoden alussa semmoinen hyvin suuri inspiraation tuoja kivienergioihin tutustuessa. Ja hänellä oli tämä kirja, joka puhui 5 korkeammasta kehosta. Ja jotenkin yhdistin ne aina tämmöiseen niin kuin, näihin korkeampiin sakroihin, koska siinä puhutaan hieman niin kuin sakrojen kautta näistä asioista. Ja tämän jälkeen hyödynsin tätä kirjan tietoa myös sitten meidän mestarikouluissa kollegan kanssa. Ja nyt vasta 6 vuoden jälkeen, kun minulla jäi aina hieman sinne taustalle ajatus, että miten nämä 5 korkeampaa sakraa asemoituu tähän meidän niin kuin, omaan 7 sakran järjestelmään. Ja tosiaan nyt 6 vuoden päästä siitä hetkestä, kun hankin tuon kirjan itselleni, niin yhtäkkiä viime yönä tein itseni kanssa sen suuren oivalluksen näistä sakroista, mitä olen tähän mennessä nyt sitten niin kuin pähkäillyt omassa päässäni. Ja tuolloin yöllä, kun yhtäkkiä oivalsin tämän asian, niin rämähdin sisäisesti ihan valtavaan nauruun. En voinut hirveästi pörätä nauruun siinä sängyssä, koska mieheni oli ihan sikeässä unessa, mutta sisäisesti purskahdin ihan valtavaan nauruun ja pudistelin päätäni ja mietin, että miten pitkään yhden oivalluksen teko voikaan kestää. Eli se tieto, minkä sain tuolloin 6 vuotta sitten, niin nyt vasta viime yönä se yhtäkkiä loksahti kaikkinensa paikoilleen. Tästä aiheesta kerron vielä vähän lisää sitten myöhemmin tästä oivallusten tekemisestä. Ja tähän liittyen nyt ne, jotka ovat käyneet jo nämä minun 2 verkkokoulutustani viime vuoden puolella ja erityisesti tämän 2 verkkokoulutuksen, jossa kerron näistä oman itsemme laajemmista osista ja tästä
koko meidän energiajärjestelmästä ja siitä, miten se toimii. Niin haluan näyttää teille nyt hieman, mitä oivalsin tästä 2018 vuodesta. Ja tämä on tämmöinen pintaraapaisu nyt niin kuin kaikille teille muille. Ja saattaa olla, että ette välttämättä ihan täysin ymmärrä, mistä puhun, mutta toivon mukaan tämä antaa myös teille jotain viitteitä tulevasta ja siitä mitä kohden olemme menemässä. Ja minun täytyy sanoa, että minua harmittaa, että minä en pysty tämän lähetyksen aikana selvittämään teille koko tuota oman sakrajärjestelmän ajatukseni taustoja, koska se on niin iso asia, että olen tehnyt siitä tosiaan ihan oman kokonaisen verkkokoulutuksen. Ja jos haluatte saada lisää tietoa tästä asiasta, niin voitte sitten kirjautua tuohon koulutukseen mukaan, eli opin muuntamaan omaa värähtelyäsi, niin siellä olen kertonut sitten hyvin yksityiskohtaisesti tästä sakrajärjestelmästä ja kaikista näistä erilaisista ulottuvuuksista, jotka liittyvät tähän meidän sakrajärjestelmään. Mutta ottaen huomioon sen, että meillä tulee olemaan 13 täysikuuta tämän vuoden aikana, niin jostain mieleni sopukoista viime yönä tuli muistikuva siitä meidän 12 sakran järjestelmästä, jostain sieltä, mitä olin lukenut silloin vuosia sitten. Ja minulle tuli mieleen 12 sakran järjestelmä ja joku muistikuva siitä, että joskus puhuttiin, että 13 sakra edustaa tässä 12 sakran järjestelmässä sitten sitä meidän omaa sydänsakraamme, eli se, joka yhdistää nämä kaikki 12 sakraa hyvin toimivaksi kokonaisuudeksi, jolloin pääsemme toimimaan yhä vahvemmin sieltä oman sydänsakramme kautta. Ja tämä 13 kuuta sai minut yhtäkkiä miettimään seitsemää perussakraamme ja tätä Katriina Rafaelin kirjassa mainittuja viittä korkeampaa sakraa. Eli tässä on niin kuin 7 plus 5 on se 12 ja sitten sinne jäi se 13 vielä. Ja nyt se, mitä mä piirsin teille tämmöisen ihanan pienen piirustuksen. Ja katsotaan, jos mä osaan selventää tämän oikein. Eli tässä selvitys. Katsotaan, miten mä saisin tämän selvitettyä kaikista järkevimmin. Siellä mun toisessa verkkokoulutuksessa mä oon selvittänyt jo nämä ulottuvuudet ja näihin ulottuvuuksiin liittyvät sakrat ja mitä kaikkia ne sisältää. Joten en pääse tässä nyt selvittämään teille kaikkia yksityiskohtaisesti. Mutta te, jotka olette käyneet jo tuon koulutuksen, niin tämä antaa teille varmaan hieman lisää tietoa. Ja tosiaan tulen tämän vielä sitten selventämään teille paremmin tuolla meidän oman ryhmän puolella. Eli meidän 7 perussakraa, ne jotka on tässä meidän omassa fyysisessä kehossa, niin liitän ne hyvin vahvasti 3. ulottuvuuteen. Ja seuraava ulottuvuus, 4. ulottuvuus, sisältää 14 sakraa, eli nämä meidän
7 perussakraa ja niiden ensimmäiset ulottuvuudet, tämmöiset korkeammat ulottuvuudet. 5. ulottuvuus sisältää sitten 21 sakraa, eli jälleen se 7 perussakraa, joka kehossamme on, se tuplaantuu hieman kuin itsestämme ulospäin. Ja se antaa meille jälleen yhden laajemman kerroksen sakroja itsemme ulkopuolelle. 6. ulottuvuus sisältää 27 sakraa, eli jälleen sitten 4 kertaa tuplattuna toi perussakrajärjestelmä, mikä meillä on. Ja 7. ulottuvuus sisältää sitten sen yli 30 sakraa. Ja 7 sakraa tässä tämän vuoden aikana, jos puhutaan tuosta ihan meidän perus 7 sakrajärjestelmästä, niin tänä vuonna tuo 7 ensimmäistä kuukautta tulevat opettamaan meille asioita tästä ihan perus 7 sakrasta. Ja ne 5 viimeistä kuukautta, jotka sitten jäävät tälle vuodelle, jotka tekevät yhteensä sen 12 kuukautta, ovat nämä 5 ulottuvuutta, jotka olen käynyt läpi siellä toisen koulutuksen aikana. Ja se 13. kuu, täysikuu, sanotaan näin. Se 13. asia, mikä edustaa tätä 2018 vuotta, tulee olemaan näiden kaikkien oppien yhdistyminen siellä omassa sydän sakrassanne, joka asettaa teidät sellaiseen asemaan, että 2018 vuodesta eteenpäin te tulette toimimaan yhä enemmän ja yhä enemmän sieltä omasta sydämestänne käsin. Ja erityisesti nyt te, jotka olette jo käyneet sen toisen verkkokoulutukseni läpi, missä tämä on selvitetty vähän tarkemmin, niin teille tämä 2018 vuosi tulee olemaan kuukausi kuukaudelta, hieman kuin jokainen kuukausi edustaen omaa kehitysaskeltaan teidän omassa kehityksessä. Ja tämän tulen sitten ohjeistamaan vähän tarkemmin sitten vielä tuolla meidän omassa ryhmässä ja siellä itse koulutuksen sisällä. Eli tämmöinen alkupläjäys heti tähän 2018 vuoden alkuun, jos ajatellaan koko tätä 2018 vuotta. Ja tämä tekee tästä vuodesta hyvin erityisen. Eli kun puhuin tuossa 2008 vuoden yleisennusteessa siitä, miten meille avautuu eteen elämäämme nyt tämmöinen valtava huvipuisto, jossa pääsemme kokeilemaan erilaisia asioita, niin tämä 2018 vuosi symbolisesti edustaa sitä, että me harjoitellaan tekemään valintoja sieltä sydämestä käsin, ei päällä, vaan ainoastaan sieltä sydämestä käsin. Ja miten paljon opit käyttämään sydäntäsi omien valintojesi päätöksissä, niin sitä upeamman lähdön tulet saamaan sitten 2019 vuodelle. Ja tämä vuosi on niin sanotusti hieman kuin semmoinen pieni harjoitteluvuosi sille, että miten se teidän oma sydänenergia toimii. Ja 2019 vuosi avaa meille
sitäkin upeampia ovia sitten vielä eteen. Ja yleisissä astrologiaennusteissa on puhuttu, että tämä 2018 vuosi avaa uudet 5 vuotta eteemme, jotka tulevat rakentamaan meille tietynlaista uutta tapaa toimia maailmassa. Ja aika hassua nyt vasta oivaasin, kun sanoin tuon ääneen, eli jälleen tuli esiin tuo numero 5. Eli tämä ylärivistö, josta täällä puhuin. Mahtaako kyseessä olla tästä eteenpäin seuraavat 5 vuotta harjoitusta konkreettisella tasolla siirtyä 3. ulottuvuudesta seuraavan 5 vuoden aikana yhä lähemmäs sitä 7. ulottuvuuden energiaa, joka vastaa täysin jo energioitaan sitä 1 sydän sakran kautta toimimista maailmassa. Mielenkiintoista. Okei. Tämä oli siis tämmöinen yleisnäkymä 2018 vuodelle. Ja sitten jos mennään hieman enemmän tähän tammikuuhun ja näihin energioihin, jota meillä on käytössä nyt tammikuun aikana, niin erityisesti tämä täysi kuu, joka meillä on nyt tulossa tänä yönä, niin tämä täysi kuu viittaa tietyllä tavalla 2007 vuodesta irtipäästämiseen. Mitä ikinä onkaan tapahtunut viime vuoden aikana? Mitä ikinä tunnelatauksia se onkaan jättänyt vielä omaa matkaasi, niin sinulla on aikaa nyt tästä hetkestä uuteen kuuhun, suurin piirtein tuonne puoleen väliin kuukautta. Sinulla on aikaa työstää nämä tunteet itsessäsi ja sitten päästää irti tuosta 2017 vuodesta. 2017 vuodella ei ole tilaa enää tämän vuoden puolella. Jos pidät kiinni niistä asioista, jotka tapahtuivat 2017 vuoden puolella, niin tavallaan niin kuin raahaat perässäsi jotain vanhaa kelkkaa, etkä pääse ihan täysin ehkä sitten siihen 2018 vuoden energiaan mukaan. Eli nyt tämä ensimmäiset pari viikkoa, jotka sinulla on edessäsi, niin hyödynnä nämä viikot tavallaan siihen oman itsesi oivaltamiseen ja siihen, mitä kaikkea olet saavuttanut viime vuoden aikana, mitä kaikkia kokemuksia olet käynyt viime vuoden aikana, mitä kaikkea olet oppinut noissa kaikista kokemuksistasi viime vuoden aikana, mitä uusia oivalluksia olet saanut itsestäsi viime vuoden aikana ja mitä kaikkia ihania tapahtumia on jo tuotu eteesi 2017 vuoden aikana, jotka ovat kertoneet sinulle uusia asioita omista lahjoistasi ja omista kyvyistäsi luoda jotain ihanaa elämää itsellesi. Eli nämä ensimmäiset 2 viikkoa hyödynnä ne tämän 2017 vuoden tarkasteluun ja ammenna itsellesi kaikki ne oivallukset, mitä tulet saamaan tai mitä olet saanut viime vuoden aikana. Ja sen jälkeen päästä rakkaudella irti ja päästä luottamuksella irti
ne asiat on tapahtunut, mitä on tapahtunut viime vuonna, ne eivät voi enää jatkua tämän vuoden puolelle. Hyvin selkeää. Aina kun uusi vuosi vaihtuu, niin vanha jää taakse ja jotain uutta aukeaa eteemme. Aivan hengästi, tätä on niin huikea vuosi. Okei. Ja sitten tammikuun puolesta välistä eteenpäin seuraavat 2 viikkoa. Ne tulevat olemaan uuden kuun energioissa. Ja tämä aika kannattaa hyödyntää erityisesti omien haaveidesi parissa. Ja se, miksi vähän emmin nyt tuota sanomista, niin en tarkoita nyt perinteisiä tämmöisiä sydänkarttoja tai aarrekarttoja. Ne on semmoisia hyviä muistuttajia meille siitä, mitä meidän pitäisi muistaa haaveilla. Mut tarkoitan tällä sitä, että tammikuun 2 viimeistä viikkoa käyttäisit mahdollisimman paljon aikaasi siihen sisäiseen tunnemaailmaan, niihin haaveisiin ja unelmiin, mitä oikeasti haluaisit kokea elämässäsi. Pyri tuntemaan ne sydämessäsi mahdollisimman aitoina. Esimerkiksi jos olet haaveillut, että pääsisit matkaamaan johonkin, niin etsi tuosta matkakohteesta joku semmoinen kertomus, vaikka blogi tai kirja, jossa kerrotaan hyvin tarinanomaisesti, mitä kaikkea siellä paikassa voi kokea. Ja samalla kun luet tuota tarinaa, niin pystyt omissa mielikuissasi jo kuvittelemaan itsesi täysin tuonne matkakohteen kaduille ja noille ihanille rannoille, että mihin tahansa vuorille haluattekaan päästä. Ja nyt niin kuin puustaajana ei niinkään toimi pelkästään ne mielikuvat siitä, mitä te haluaisitte omaan elämäänne, vaan se tunnetila. Nyt niin kuin etsitään sitä sydämen tunnetta, joka antaa sen täyden puustauksen sille unelmalle ja herättää sen unelman eloon. Ja tosiaan ensimmäinen 2 viikkoa keskittyä ihan täysin 2017 vuodesta irtipäästämiseen ja uusien oivallusten vastaanottamiseen ja niiden rakentumiseen itsellesi. Ja seuraavat 2 viikkoa, eli tammikuun viimeiset 2 viikkoa, keskity täysin niihin asioihin, mitä haluaisit saavuttaa omassa elämässäsi, millaisia kokemuksia, millaisia tuntemuksia haluaisit kokea enemmän omassa elämässäsi. Ja kun tulee tammikuun viimeinen päivä ja eteemme tulee tuo tammikuun toinen täysikuu, joka on itse asiassa jossain päin maailmaa näkyykin täydellisenä kuun pimennyksenä, niin se tarkoittaa sitä, että kun olette saaneet haaveiltua ne asiat itsellenne sinne omaan sydämeenne, niin tuon toisen täyden kuun aikaan on aika päästää irti. Päästää irti tarpeesta suunnitella niitä haaveita. Ja päästää irti kaikista mahdollisista ajatuksista, miten nuo haaveenne voisi toteutua. Päästää irti kaikista mahdollisista peloista, mitä noihin haaveisiin voisi liittyä, ja vain päästää irti ja luottaa, että olet antanut hyvin
vahvan ja selkeän kuvan universumille siitä, mitä sinä haluaisit täällä maan päällä kokea. Ja sitten vaan luottavaisin mielin päästään irti ja luottaa siihen, että universumi ja oppaat mahdollistavat sinulle juuri oikealla tavalla tämän kokemuksen. Ja jos tämä kokemus, jonka olet tämän tammikuun aikana itsellesi määritellyt omaan sydämeesi, jos se ei tule toteutumaan tämän vuoden aikana, niin se ainoastaan kertoo sinulle siitä, että et ollut ehkä täysin linjassa oman sydämesi kanssa ja sen kanssa, mitä oikeasti täällä syvällä sydämessäsi haluaisit kokea. Se on tosi jännä, miten vaikea joskus on pyytää itselleen sellaisia asioita, jotka ovat täysin linjassa sen oman korkeamman ohjauksen ja oman laajemman sydämen kanssa. Mutta sitten kun se löytyy, se tapa kommunikoida sen oman sydämen kanssa, niin sen jälkeen elämääsi mahdollistuu jotain todella ihanaa. Ja katsotaanpas, joo. Yksi merkki, semmoinen yleinen merkki, joka tätä 2018 vuotta tulee hyvin vahvasti viitoittamaan, on se tosiaan se sydämellä valintojen tekeminen. Ja jos sinusta tuntuu, että tämän 2018 vuoden aikana omat suunnitelmasi tai omat projektisi, joiden parissa haluaisit työskennellä ja erilaiset päämäärät, jotka haluaisit saavuttaa tämän vuoden aikana. Jos tuntuu, että oma suunnitelmallisuutesi ja suunnittelutyösi takkuaa, niin se tarkoittaa sitä, että yrität tehdä asioita päälläsi. Ja 2018 vuosi ei tue nyt niin vahvasti pään kautta toimimista, vaan 2018 vuosi ohjaa sinua yhä vahvemmin menemään sinne niihin paikkoihin, johon sydämesi sinua ohjaa. Ja tämä saattaa olla monien kohdalla hyvin pelottavaa, koska sinne, mihin sydän meitä yleensä ohjaa, niin me ei välttämättä aina tiedetä, mitä tuo lopputulos tulee olemaan, koska sydän haluaa kokea asioita. Sydän haluaa vaan reagoida eteen tuleviin asioihin ja se haluaa mennä mukaan ihaniin uusiin tapahtumiin. Mutta sydän ei osaa suunnitella. Sydän ei välitä minkäänlaisesta suunnittelusta, vaan se on meidän mieli, joka haluaa varmistaa, että onhan kaikki asiat varmasti niin kuin hyvin ja toteutuuhan asiat varmasti niin kuin itse haluaisin. Ja silloin, jos siirrymme tämän 2018 vuoden aikana päähämme sen sydämen sijaan, niin se auttamatta tulee tuomaan meille haasteita ja kapuloita sinne meidän omiin rattaisiin. Ja en sano sitä, että millään tavoin ei pitäisi suunnitella. Aikomuksen asettaminen on eri asia kuin koko tuon vaikka matkan täydellinen suunnittelu. Eli esimerkiksi jos haluat ensi vuoden aikana kokea jonkun asian, niin piirrä se mielikuviisi ja tunne se sydämessäsi ja sitten päästä irti siitä. Älä turhaan suunnittele, miten se tulee toteutumaan. Älä turhaan suunnittele
tai siis pelkää sitä, että se ei tule toteutumaan. Ja ota ainoastaan vaadittavat askeleet sitä kohden. Se unelma siellä meidän päässämme ja meidän sydämessä, niin se ei pääse toteutumaan, jos sinä et ota konkreettisia askeleita sitä unelmaa kohden. Eli 2018 vuosi vaatii tietynlaisia tekoja, reagoimista. Jos sydän kutsuu johonkin, niin päätös tehdä jotain tuon kutsun eteen. Onko se sitten hankkia uusi ihana setti maaleja tai väritystarvikkeita? Onko se ostaa lentolippu johonkin ihanaan kohteeseen, vaikka et tiedä vielä mitään, miten tuo matka tulee toteutumaan ja mitä mahdollisesti siellä tulee tapahtumaan tai mitä tahansa se tulee olemaankaan? Niin tämä 2018 vuosi vaatii tekoja sieltä sydämestä käsin ilman sen suurempia suunnitteluja. Nyt testataan, tämän vuoden aikana testataan meidän sydämen luottamusta ja sitä, että saamme kokemuksen siitä, mitä tapahtuu silloin, kun teemme päätöksen sydämestämme ja sitten annamme universumille vapaat kädet toteuttaa tuo haaveemme vain tekemällä tarvittavat askeleet, jotta se voisi toteutua se haave. Joo. Ja tämä 2018 vuosi tulee olemaan hyvin semmoinen tunnerikas vuosi, eli nyt niin kuin, jos ajatellaan sitä huvipuistoa, joka minulle maalautui mieleen tästä vuodesta, niin tuo huvipuisto on täynnä kaikkia houkutuksia. Täynnä kaikkia valtavia, ihania houkutuksia, johon ihan varmasti haluaisit lähteä mukaan. Mutta voitte kuvitella, jos kävelette tuolla valtavassa huvipuistossa ja sinulla on vaikka vain yksi päivä aikaa vierailla siellä, tai ei ehkä edes päivää, sanotaan, että sinulla on varattuna vain puoli päivää tuonne valtavaan huvipuistoon, niin ymmärrät varmaan, että sinulla ei ole mahdollisuutta välttämättä osallistua kaikkeen siihen toimintaan, mitä siellä huvipuistossa on, vaan sinun täytyy oppia kuuntelemaan omaa sydäntäsi ja menemään sydämesi mukaan ainoastaan niihin suuntiin, jossa tunnet sydämessäsi, että voisit kokea jotain todella ihanaa. Ja tämä valintoja ja tämmöisten niinku houkutusten runsaus tämän 2018 vuoden aikana tarkoittaa ainoastaan sitä, että meidän täytyy oppia tekemään valintoja hetkessä. Me emme voi enää miettiä omia valintojamme, onko tämä oikea ja miten ja onko minulla ja kuinka se onnistuu. Se ei tule onnistumaan enää tämän vuoden aikana, vaan valinnat pitää tehdä siinä hetkessä, kun saat sen tunnetilan itsellesi. Koska kun se hetki on mennyt ohi, niin tuo mahdollisuus ei mahdollisesti tuu eteesi enää toistamiseen tämän 2018 vuoden aikana. Ja se ei tarkoita nyt sitä, että olisit missannut jotain tai jotain hyvin erityistä olisi jäänyt niin kuin tapahtumatta, mutta se tarkoittaa vaan sitä, että annat omilla valinnoillasi universumille tietynlaisia viestejä, että millaisia asioita haluaisit lisää elämääsi. Ja jos sanot ei semmoisille tosi ihanille kokemukselle ja semmoisille tosi ihanille tapahtumille, niin universumi ajattelee, että okei,
hän ei ole vielä valmis sitten ottamaan kaikkea tämmöistä näin ihanaa vastaan, vaan ehkä voimme tuoda sitten pari vuoden päästä vasta näitä kokemuksia hänelle. Mutta taas, jos omilla valinnoillasi sanot, joka kerta, kun tunnet sydämessäsi semmoisen valtavan ilon tunteen, jos joka ikinen kerta sanot universum, että kyllä, jes, tähän minä haluan mukaan, niin universumi saa viitteitä sinulta siitä, että mitä haluaisit kokea yhä enemmän omassa elämässäsi. Eli päätöksiä täytyy tehdä 2018 vuoden aikana siinä hetkessä, kun se tunnetila syntyy. Meillä ei ole kovin montaa aikaa, ei kovin montaa viikkoa eikä kovin montaa päivää miettiä noita valintoja ja punnita, että onko se oikein meille vai ei. Koska sitten kun se hetki on mennyt ohi, niin se ei ole enää saatavilla sen jälkeen. Niin kuin mikä tahansa asia omassa elämässämme. Jokainen sekunti omassa elämässämme on yksi yksittäinen läsnäolon hetki. Ja kun tuo sekunti on mennyt ohi, niin siirrymme seuraavaan hetkeen, eikä meillä ole pääsyä enää sinne vanhaan, sinne edelliseen sekuntiin. Joten 2018 vuonna kannattaa hyödyntää joka ikinen ilon hetki, joka kohdallesi tuodaan, ja tehdä valintoja kaikkien niiden asioiden puolesta, joiden tiedät tuovan sinulle valtavaa hyvää oloa. Ja uskalla päästää irti peloista. Sydämellä valinta ja sydämellä valitseminen on joskus pelottavaa, koska hyvin monesti se, minne me haluaisimme mennä, ei välttämättä ole linjassa sen kanssa, niiden ihmisten ja niiden tapahtumien, niiden elämäntilanteiden kanssa, jossa itse olemme mukana juuri tuolla hetkellä. Ja se, että uskaltaako tehdä sen valintansa sydämestä, niin sydämestään käsin, kuunnellen vain ja ainoastaan niitä omia sydämen haluja, niin se tulee mahdollistamaan hyvin isoja asioita niille, jotka rohkenevat olla tänä vuonna hieman itsekkäitä. Ja se saattaa tuoda hieman haasteita, haasteita, mutta enemmänkin ehkä hidasteita taas sitten niille ihmisille, jotka ajattelevat vielä liian paljon muita. Ja ajattelevat, että tämä haave on liian itsekästä. Minä en voi vaatia itselleni mitään näin ihanaa, koska minun pitää ajatella myös muita ihmisiä elämässäni. Ja tämä on niinku fakta. Oli tilanne mikä tahansa omassa elämässäsi, kuului siihen lapsia, vanhuksia, puolisoja, kenestä niin sanotusti pidät huolta ja jotka ovat sinulle läheisiä, niin tämä vuosi ja kaikki omat valintasi tänä vuonna tulevat tavalla tai toisella vaikuttamaan myös omaan lähipiirisi itsesi lisäksi. Ja 2018 vuodesta vielä ajatellen tämä meidän sydämen haave. Se sydämen haave, jota ylläpidämme siellä omassa sydämessämme, niin nyt tämän 2018 vuoden aikana, kun meillä on niin paljon kaikkia ihania asioita saatavilla, niin paljon kaikkia ihania kokemuksia, joihin voisimme päästä mukaan, jos vain uskallamme lähteä tuohon tapahtumaan mukaan, niin se haave ja se mielikuva, se
ultimate haave, jota ylläpidät täällä sydämessäsi, niin se saattaa hyvin, hyvin helposti unohtua tämän 2018 vuoden aikana, koska sinulla on niin paljon kaikkia ihania asioita tarjolla. Ja se voi houkuttaa sinut hetkellisesti vähän niin kuin väärien asioiden äärelle. Eli tavallaan haluat vaan hetken aikaa pitää hauskaa jossain, etkä niinkään vie sitä omaa sydänunelmaasi eteenpäin. Ja tämä kannattaa niin kuin muistaa tämän vuoden aikana, koska sinulle avautuu nyt niin paljon kaikkia mahdollisia ihania uusia tilaisuuksia kokea ihania asioita, että se voi hyvin helposti hetkeksi heittää sinut pois siitä omalta todelliselta sydämen polultasi. Se ei ole mitään vaarallista, koska tulet pitämään ihan varmasti hauskaa tämän vuoden aikana, mutta se, että mitä paremmin pystyt keskittymään siihen sydämessäsi asuvaan haaveeseen, niin sitä nopeammin pääset toteuttamaan sitten sitä omaa unelmiesi elämää eteenpäin. Joo. Ja jos nyt mentäisiin tässä vaiheessa jo sitten tähän tammikuun kiveen, että en ihan täysin unohda tätä upeaa kiveä, joka tulee tänä vuonna sitten heti tähän ensimmäiseen kuuhun meille avuksi omilla energioillaan. Ja tämän tammikuun kiveksi kanavoitui apofylliitti. Ja katsotaan, saanko mä näytettyä tämän kummalla puolella, mieluummin täältä ehkä näkee paremmin. Oma apofylliittin yksi niistä. Tämä on yksi sellainen kivi, jota niin kuin suosittelen kenelle tahansa hankittavaksi, joka vähänkään haluaa tutustua omaan laajempaan itseensä ja siihen tietoisuuteen, mitä meillä on niin kuin saatavilla ympärillä. Niin, oma apofylliitti on tämmöinen kärjen muotoinen. Tämä on niin kuin, mulle itselle tulee mieleen tästä tämmöinen niin kuin, vähän hieman kuin satelliitti. Tai tämmöinen, niin kuin, ei satelliitti, vaan siis tämä, mikä maan päällä kohdistuu johonkin ulkoavaruuteen ja niin kuin hakee signaalia sieltä jostain kaukaisuudesta. Niin, apofylliitti edustaa itselleni aina puhtaita, selkeitä kanavia omaan laajempaan tietoisuuteeni sekä kaikkeen siihen mahdolliseen tietoon, joka meillä on saatavilla itsellemme universumista. Mitä ikinä tietoa kaipaatkaan itsellesi, niin apofylliitin avulla tämän ihanan kiven kanssa viettäessä aikaasi ja ottaessasi sen matkakumppaniksesi, niin tulet saamaan huikeita oivalluksia itsellesi. Ja jälleen kerran muistutan teille, että teidän ei tarvitse hankkia itselleni välttämättä tätä itse fyysistä kiveä, vaan teillä on mahdollisuus päästä yhteyksiin tämän kiven energioiden kanssa vain kuvittelemalla tämä kivi mielessänne, mahdollisesti kuvittelemalla monta kiveä ympärillänne ja mielikuvissanne ehkä tehden sitten pienen meditaation matkan näiden kivien kanssa. Ja tosiaan fyysinen kivi ei ole niin kuin välttämättömyys,
Ja tälle mielen kautta kivienergioiden kanssa työskentely avaa sinulle itse asiassa paljon laajemman mahdollisuuden työskennellä tuon itse kivienergian kanssa kuin se, että koittaisit asettaa tämmöiselle pienelle yksittäiselle kivelle vaan liian suuria vaatimuksia, sanotaan näin. Ja tämä tammikuu, tämä 2018 vuoden tammikuu mahdollistaa tämän apofylliitin energian myötä nyt niinku todella suurien oivallusten tekemistä. Eli se, mitä olet tähän mennessä oppinut elämästä ja se, mitä olet tähän mennessä oppinut erilaisista asioista, erilaiset tapahtumat, erilaiset symboliikat, jotka tavalla tai toisella ovat esiintyneet elämässäsi useammin kuin kerran, niin tulet saamaan tässä tammikuun aikana ihan varmasti nyt tämmöisen yhden yhdistävän suuren oivalluksen kaikista näistä aiemmista tapahtumista. Ja haluan kertoa teille yhden esimerkin omalta kohdaltani, koska tämä tuli esiin itselleni tässä nyt joulukuun aikana ja yhtäkkiä niin kuin oivalsin, että se liittyy jo näihin tammikuun energioihin. Eli jos mennään ajassa taaksepäin tuonne 2013 vuoteen, niin silloin osallistuin kollegani tämmöiselle Lemurian hoitajakoulutukseen tai kristallihivikoulutukseen. Ja tuon koulutuksen aikana meille tuli mahdollisuus hankkia itsellemme tämmöinen kristallikivikulho, eli tämmöinen ihana kristallikulho, jota soittamalla tulee aivan upeita ääniä esiin. Ja tuota kulhoa valittaessa silloin päädyin valitsemaan D-sävelen, joka edustaa meidän kakkossakraan, eli sitä luovaa elämän energia, joka sijoittuu tuonne meidän lantioalueelle. Ja sitten muutamia vuosia myöhemmin päädyin sitten uudelleen tämän saman sakra-aiheen äärelle. Ja itse asiassa nyt vasta niin kuin tämän vuoden aikana kävin tekemässä tuon oman ensimmäisen rumpuni. Ja tuolla rumpukoulutuksessa, kun meillä oli mahdollisuus vihkiä nämä meidän omat rumpumme jonkun tietyn asian tiimoilta, niin minä vihin sen intohimolle. Ja tämmöiselle intohimolle niin kuin elämää ja elämää itseään kohtaan. Ja nyt tässä joulukuun aikana sitten olen miettinyt hieman lisää Havaijia. Se on oma vanha haaveeni ja tuolta 10 vuoden takaa. Ja jälleen kerran kävin läpi hieman noita Havaijin eri saaria ja muistelin, että ai niin, että Havaijin saarethan on määritelty niin kuin tämmöisten erilaisten sakrojen mukaan. Ja siinä kun niin kuin tunnustelin kehostani, niin kuin, että mikä noista saarista olisi semmoinen niin kuin kaikista mieluisin saari sitten, mihin matkata niin, että voisin hyötyä niin kuin oman kehitykseni kautta siitä kaikista eniten. Ja oma kehoni sitten tunnisti tuon yhden saaren tuota 7 saaren joukosta, joka oli Maui. Ja
kun muistin tämän, että nämä saaret on jaettu tiettyihin sakroihin, niin kävin tarkistamassa, että mikä sakra liittyykään tähän Mauiin. Ja miten yllättävää olikaan, että Maui on tuossa sakrajärjestelmässä kakkosakra, joka edustaa sitä elämän intohimoa. Ja tällä tavoin meille tuodaan nyt edellisiä kokemuksia, kaikkia semmoisia asioita, joita on tuotu jo kohdallesi, niin sinulle annetaan nyt joku tietynlainen oivallus siitä, mitä kohden sinua ollaan viemässä. Eli jos sinusta tuntuu, että omassa elämässäsi on tapahtunut vuosien mittaan jotain asioita, jotka liittyvät johonkin yhteen ja samaan aihealueeseen, joka uudelleen ja yhä uudelleen vuosien myötä tuodaan eteesi, niin tämä on tämä tammikuu nyt se, joka tulee antamaan sitten sinulle tämän uuden oivalluksen siitä, mitä nämä kaikki tapahtumat ovat koettaneet sinulle kertoa. Ja kuten sanoin jo tuossa ihan alussa siitä, minkä viime yönä sain oivalluksen tästä sakrajärjestelmästä, niin tosiaan olen lukenut tuon kirjan noista korkeammista sakroista jo silloin 2012 vuonna, eli 6 vuotta sitten. Ja nyt vihdoin sain siihen täydennyksen tähän ajatusmaailmaan, mitä olen kantanut mukanani. Eli tammikuu tulee antamaan semmoisia vanhojen asioiden yhdistäviä oivalluksia. Sen vuoksi nämä 2 ensimmäistä viikkoa tulevat olemaan niin tärkeitä tämän oivaltamisen kannalta, koska ne tulevat tavallaan antamaan teille tämän tammikuun teeman mukaan sitä syvempää ymmärrystä omasta itsestänne ja siitä, mihin olet menossa ja mitä kohden universumi on sinua ohjaamassa sieltä omasta sydämestäsi käsi. Eikö ole aika upea tämä tammikuu? Okei. Vielä yksi asia, jonka haluan tuoda esiin, joka liittyy hyvin läheisesti nyt tähän 2018 vuoteen. Ja joka varmasti tulee esittämään yhä isompaa roolia sitten, kun mennään kuukausissa eteenpäin. Niin viime syksynä sain kokemuksen itselleni siitä tämmöisestä luvan pyytämisestä. Ja olin syksyllä aikeissa, tai sain tämmöisen mahdollisuuden eteen, että olisin voinut osallistua tämmöiseen pohjoisen matkaan. Ja olisin päässyt sinne hyvin mukavassa seurassa. Mutta jotta tuo matka olisi toteutunut, niin minun olisi pitänyt hyvin lyhyellä aikaviiveellä pyytää lupatöistä siihen. Ja tiesin, että olin pyytänyt jo viime vuoden aikana hyvin paljon kaikkia joustoja omiin aikatauluihini palkkatyön puolesta. Ja tähän samaiseen ajankohtaan liittyi vielä tämmöinen meidän esimiesten vaihtuminen vanhasta uuteen. Ja tiesin jo niin kuin jollain tasolla, että pyyntöni saattaa olla hieman liian suuri. Ja huomasin tätä ajatusprosessia mielessä käydessäni,
se, että miten selittäisin tuolle esimiehelle, että miten tärkeä matka tämä olisi itselleni, niin huomasin, että jäin kiinni pienestä pelosta. Minua ei niinkään pelottanut se, että olisiko toi itse matka toteutunut, koska tavallaan jo olin valmistellut itseäni siihen, että tuo matka ei välttämättä pysty toteutumaan niihin olosuhteisiin niin kuin verrattuna. Mutta se, mitä sieltä löytyi, mitä oikeasti pelkäsin, oli se, että joku sanoo minun haaveelleni ei. Että joku pystyy olemaan elämässäni vielä semmoisessa asemassa, joka sanoo minun haaveelleni, että se ei pääse toteutumaan. Ja tämä on nyt meidän haaste 2018 vuodelle. Ja ehkä niin kuin haluaisinkin, että mietitte jo tässä ihan heti alkuvuonna, ennen kuin sen suurempia mahdollisuuksia tai tilaisuuksia eteen edes tuodaan, niin miettikää omassa elämässänne, että ketkä ovat nuo tahot elämässänne, jotka pystyvät vielä sinun puolestasi päättämään sen, että pystytkö toteuttamaan jonkun oman unelmasi vai et. Ja mä epäilen, että se liittyy nyt tähän meidän sydämen kautta elämiseen ja siitä sydämen kautta luomiseen, josta puhun tuolla uusilla sivuillani. Koska sitten kun aika on oikea ja sitten kun oma kehityksemme on mennyt tiettyyn pisteeseen saakka, että olemme saaneet tietynlaisen varmuuden omille askeleillemme ja pystymme luottamaan jo täysin siihen omaan sydämeemme ja kaikkiin niihin oman sydämemme kutsuihin ja uskallamme tehdä valintoja sieltä sydämestä käsin. Niin silloin, kun olemme tuossa tilassa, että olemme oppimassa valitsemaan niin kuin suoraan sieltä sydänenergian kautta asioita elämäämme, niin tuolloin meidän elämässä ei voi olla enää sellaisia tahoja, jotka päättävät meidän puolesta siitä, mitä me voimme oman elämämme aikana kokea. Ja tämä tulee olemaan tosi iso, sanotaan tämmöinen raja-aita, jonka yli meidän pitää jossain vaiheessa päästä yli. Ja se tulee olemaan tosi mielenkiintoista nähdä, mitä tämä uusi sydänenergia, kun se rupeaa vahvistumaan enemmän, yhä enemmän ja yhä enemmän täällä maan päällä, niin miten se tulee rakentamaan omia yhdyskuntiamme, omia henkilökohtaisia elämiämme ja tapaamme kokea maailmaa ja luoda omaa todellisuuttamme sieltä omasta sydämestämme käsin. Silloin, kun meillä ei ole elämässämme enää ketään sellaista tahoa, joka voisi meidän itsemme puolesta sanoa ei omille unelmillemme. Ja mielikuva tuommoisesta maailmasta, se, että pystyisimme täysin vapaasti valitsemaan asioita elämäämme omasta sydämestämme käsin, niin se kuulostaa enemmän kuin huikealta maailmalta. Ja haluaisin nähdä vielä tämän
tämän elämäni aikana, tämän aikakauden toteutuvan. Ja tämä on se, mitä kohden huomaan, että nyt minua itseäni viedään. Ja innolla odotan, mitä kaikkia mahdollisuuksia tämä sydämen kautta toimiminen voikaan mahdollistaa niin omaan elämääni kuin myös kaikkien läheisten ja kaikkien rakkaiden ihmisten elämään, joiden kanssa tavalla tai toisella olen tekemisissä. Eli tässä on nyt pääpiirteittäin hieman mielikuvia 2018 vuodelle, hieman ohjeistuksia tälle tammikuulle ja siihen, miten valmistautua tähän tulevaan vuoteen, koska kaikki ne haaveet ja kaikki ne unelmat, joita pystytte rakentamaan nyt tässä ensimmäisen kuukauden aikana sinne sydämeenne, niin ne tulevat toimimaan tietynlaisena ohjaimena. Hieman kuin, jos otetaan uudelleen tämä apofyliittikivi, tässä on tämmöinen ihana kärki, niin se tulee toimimaan se meidän sydämen haave hieman kuin tietynlaisena satelliittisäteenä meidän elämässämme. Ja se ohjaa meitä sitten erilaisten tilanteiden ja erilaisten tapahtumien kautta eteenpäin. Ja tällä erin minulla ei ole sitten enää muuta sanottavaa tähän tammikuuhun kuin se, että menkää tutustumaan noihin uusiin sivuihini, jotka tosiaan löydätte minun omalla nimelläni reijalammi.com. Ja käykää rauhassa lukemassa erilaisia tekstejä ja erilaisia kommentteja ja videoita, mitä siellä on sitten siellä uusilla sivuillani. Ja olkaa rohkeita ja laittakaa minulle viestiä. Ja jos haluatte lisää ajatuksia tästä 2018 vuodessa tai haluatte jollain tavoin ymmärtää näitä, mitä tämän videon aikana sanoin, niin yhä enemmän, niin laittakaa rohkeasti viestiä ja olkaa minuun yhteyksissä. Mutta näillä sanoilla, näillä tunnelmilla haluan nyt kiittää teitä todella paljon läsnäolosta. Teitä oli tosi paljon täällä paikan päällä. Nyt jälleen ei ole mitään tietoa, paljonko aikaa on jo mennyt. Asiaa oli paljon, mutta toivon mukaan tämä antoi teille hyviä eväitä nyt sitten tälle vuodelle ja tähän nimenomaan tähän ensimmäiseen kuukauteen, joka aloittaa tämän valtavan 2018 vuoden. Joten kiitos, kun olitte matkassa ja palataan sitten taas seuraavien videoiden myötä, joten moikka!